No niin, tervetuloa Valmerin ja näiden siirtoikkunan spekulaatioiden pariin. Siihen edelliseen videoon, mikä oli Manchester Citystä, niin siihen tuli paljon kommenttia, jossa kyseltiin, että milloinkas tämä seura ja milloin tämä seura. No, aion varmaan näistä suurimmista väliliikaseuroista tehdä kyllä kaikista tämmöisen videon, mutta ajattelin, että otetaan Gunners, eli Arsenal seuraavana käsittelyyn. Ja siellähän oltiin kanssa heti alkuun aktiivisia. Granit Xhaka sainattiin keskikenttä pohjalle. Oliko siinä 30-38 miljoonan punnan kieppeillä liikkuu huhut hinnasta, mitä se loppupeleissä sitten on ollut. Näitä ei aina ihan tarkkaan pysty sanomaan, mutta omasta mielestäni erittäin laadukas sainaus. Monesta pelaajasta käytetään aina sanontaa, että joo, tää on se keskikentän aivot. Tää tavallaan pitää sen rytmin ja pitää, että se homma niinku tikkaa eteenpäin, mutta mun mielestä Xhakasta, jos kenestä voi niinku oikeesti käyttää tota ilmaisua, mitä nyt nähnyt muuten kaveripelejä ja varsinkin sitten vielä tässä ihan lähiaikoina Sveitsin paidassa katsellut, miten kaveri pelaa, niin jotenkin tuntuu, että aina tekee sen, mitä siinä keskikentän pohjalla tarvitaan. Aina tekee sen oikean ratkaisun, milloin se on pelin rytmittämistä, ettei rynnätä liian innokkaasti sinne eteenpäin. Milloin se on sitä, että autot putoat sinne keskuspuolustajien väliin, varmistat, ettei tuu vastahyökkäyksestä pahaa paikkaa, jonka veskari joutuu torjumaan. Tai milloin pitää antaa se huippuhyvä syöttö sinne pitkälle eteenpäin, niin Granit Xhaka pystyy tähän kaikkeen kyllä. Ja erittäin loistava pelaaja. Varmasti monet Arsenal-fanit erittäin innoissaan tästä kaverista. Ja itse asiassa tämä tarkoittaa mun mielestä hyvin pitkälti sitä, että Arsenalin keskikenttä on erittäin hyvällä mallilla, nimittäin sieltä nyt on lähinnä lähtenyt näitä kokeneita kavereita, Flamini, Arteta, Rositski, jotka nyt ei oikeastaan kukaan muu paitsi Flamini nyt välillä kävi pelailemassa, niin sinänsä mä en usko, että se keskikenttä itse asiassa tarvii enää juuri mitään, ainakaan mun mielestä. Se on Arsenalilla erittäin hyvin kontrollissa, mutta ne paikat sitten, mihin mun mielestä täytyy nyt hakea vielä vahvistusta, on ehdottomasti edelleen Giroudin hyvästä EM-turnauksesta huolimatta se kärkipelaaja. Kyllä se on selvästi hakusessa ja kaikki uutiset, mitä siirtomarkkinoilta tihkuu, viittaa siihen, että Gunners kyllä pyrkii kärkeä hommaamaan. Siellä on pyörinyt nimiä Alvaro Moratasta, Gonzalo Higuainista, Lacazettesta ja nyt viimeisimpänä Mauro Icardista. Pitkään näytti siltä, että se todennäköisin nimi on Gonzalo Higuain ja vielä niin, että Giroud kuuluu siihen vaihtopainona tavallaan, että se olisi ollut tyyliin Giroud plus 40 miljoonaa puntaa, mikä mun mielestä olisi ollut aika vahvasti kuitenkin Napolille hyödyllinen diili, koska se tarkoittaa sitä, että no, Higuainin arvo, mikä se release clause on, se on melkein 80 miljoonaa puntaa mun mielestä siellä sopimuksessa, mutta siis nyt ilmeisesti näyttää siltä, että tää vaihtodiili plus muut hommat Napolin kanssa on kuopattu, koska Napoli haluaisi nimenomaan sen ulosostohinnan, ja mä en usko, että Arsenal ja Wenger siihen lähtee, koska Wenger, jos kukaan ei tykkää siitä, jos häntä tavallaan pidetään vähän niinku panttivankina näissä siirtoneuvotteluissa, joten saattaa olla niin, että Higuain jää nyt sinne Napoliin palloilemaan. Ja sitten taas Moratan osalta on ehkä kuulunut enemmän semmoista, että Real kuitenkin mielellään pitäisi Moratan, vaikka alkuun se takaisinosto huhuttiin olevan vaan sitä, että aikovat rahastaa Moratalla, mutta nyt mitä on kuullut, niin ilmeisesti Real mielellään pitäisi kaverin itsellään. Ja Lacazettesta sitten taas ainakin näyttää siltä, että West Ham on kovasti kilpailemassa ranskalaisen allekirjoituksesta, ja siellä nyt näyttää siltä, että se siirtosumma on jotain 50 miljoonan punnan korvilla, ja mä nyt en tiedä, jos siinä vielä tarjouskilpailu olisi tulossa, niin voi olla, että Wenger ei siihenkään halua lähteä. Ja mikä tähän Icardi-diiliin, jota sanoin hetki sitten olevan se todennäköisin vaihtoehto tällä hetkellä, niin mikä siihen viittaa, on se, että hänen agentti ja tämän agentin vaimoke on itse asiassa lentäneet
lentäneet Lontooseen ja monet spekuloivat, että tämä on nyt näiden siirron yksityiskohtien viimeistelemistä tällä hetkellä. Se olisi 40 miljoonaa puntaa. Ja en tiedä, siis nykypäivänä kuten on nähty, niin nämä pelaajien siirtosummat on vaan kovassa nousussa. Enkä tiedä, olisiko tämä nyt sitten tähän aikaan peilaten itsekään paha hinta. Sinänsä kyllähän on Icardi todistanut, että on yksi Inter Milanin yksi tärkeimpiä pelaajia ollut. Ja Mancinihan totesi jo pari viikkoa sitten, kun Icardin ympärillä pyörii niin paljon huhuja siellä, että hän katsoo mieluummin pornoa, kun lukee näitä Icardi-uutisia, mutta nyt näyttäisi mun mielestä siltä, että Icardi on matkalla Pohjois-Lontoossa. En tiedä, mitä mieltä siellä tykkimiesten kannattaa, että olisi Mauro Icardista, mutta kyllä mä ainakin lähtökohtaisesti, jos mä asinkaan, niin se kannattaa, niin ihan innolla odottaisin tätä. Varsinkin, jos se tarkoittaa vielä sitä, että kuitenkin Siruudenkin tasoinen kaveri jää seuraan. Siru saa aika paljon kuraa niskansa osittain aiheesta, mutta kyllä mä edelleen on sitä mieltä, että kun miehelle osuu semmoinen jakso, että homma osuu, niin on ilman muuta kova kaveri. Eikä nyt sinänsä mun mielestä ehkä ansaitse ihan sitä kaikkea kuraa, mitä on niskassa saanut. Mutta on ilman muuta hyvä, että saa tuekseen semmoisen ihan kärkiluokasta raikkerin vielä siihen. Totta kai siellä on Welbeck taustalla odottelemassa vielä myöskin. Sitten yksi paikka, missä mun mielestä ehdottomasti Kanadas tarvitsee vahvistusta, on keskuspuolustus. Nimittäin mun mielestä Mertesäkkerin suoritustaso on ollut jo jonkun aikaa pikkasen laskussa. Ja ehkä tällä hetkellä se paras optio siihen Koselnin viereen on Gabriel Paulista. Ja mä en ihan ole varma siitä, että onko hän kuitenkaan sen tason toppari, mitä Arsenal tarvitsisi hänen olevan. Ja mun mielestä siihen nähden on ihan hyvin huhuja liikkunutkin. Ihan aina Mehdi Benatiasta nyt Kostas Manolakseen. Ja Benatiahan meni jo Juveen. Ja Manolasin perässä on aika monikin seura. Tuntuu, että Citykin nyt on aktivoitunut ja Manu oli jossain vaiheessa Manolaksen perässä. Mutta Napoli, joka ei ajo tämän Higuain-diilin alas, niin on tarjonnut Kalidou Koulibalya Arsenalille. Se oli joku vajaa 40 miljoonaa puntaa, jota Koulibalysta on Arsenalille tavallaan tarjottu niin kuin mahdollisuutena ostaa. Ja sinänsähän se tavallaan sopisi, koska Koulibaly nyt on kuitenkin pikkasen nopeampi optio kuin Mertesäkker, mutta on semmoinen iso kokoinen kaveri ja varmasti tavallaan tukisi Koselnin pelityyliä sillä lailla hyvin, että olisi siinä semmoinen oikein niin kuin kunnon kallio Koselnin vieressä. Mutta en tiedä sitten, minkälaista topparia siellä kommenttialueella te Gunners kannattajat sinne puolustuksen keskustaan haluaisitte, vai haluaisitteko? Riittääkö siellä teidän mielestä tämä nykyinen pari tai nykyinen miehistö keskuspuolustukseen? Mun mielestä se ei välttämättä ihan hirveästi kyllä riitä siihen, mihin tämä kilpailun taso on valiokalta tällä hetkellä menossa. Mun mielestä ulospäin siirtoja nyt ei hirveästi iso Arsenalin kohdalta osunut silmään, mitä nyt koitin lueskella. Nyt yksi uutinen, mikä osui silmään olisi se, että nyt itse asiassa Guardiola olisi ihan tässä viime päivinä taas uudestaan niin sanotusti käynnistänyt yrityksensä sainata Hector Bellerinia, mutta en tiedä onko siinä kuinka paljon totuuden perää, nimittäin jos ajatellaan, että Gunners myös Bellerinin Man Cityin, niin varmasti pyytäisivät kovaa ylihintaa myydessään yhdellä kilpailijoistaan. Ja sitten taas kun mä mietin, kuinka hyvin nämä Cityn nuoret laitapakit Maffeo ja Angelino on nyt ajanut sisään tässä lyhyen Pepin aikakauden sisällä, niin välttämättä mä en ainakaan tässä ikkunassa usko tähän diiliin. Ja tosiaan mikäli tämä toteutuisi, niin Arsenal tulisi nettoomaan tässä kyllä todella hyvät hillot niin kuin laitapakkien hinnoista puhuttaessa. Mä en edes uskalla arvioida
arvioida, mitä se tarkalleen voisi olla. Mutta kuitenkin aika lailla mä uskoisin, että Ganesh tässä jäisi plussalle. Myös puolalaisveskari Chesnin lainan uusiminen on itse asiassa erittäin lähellä. Just katsoin itse asiassa kesken videon kuvaamisen vielä viimeisiä uutisia, niin ainakin Corriere dello Sport uutisoi, että erittäin lähellä olisi vielä yhden vuoden lainan uusiminen Chesnin, tai siis Chesnistä Roman ja Arsenalin välillä. Ja kyllä mä luulen, että tämä voi olla ihan hyvä kaikille osapuolille, mikäli se ajatus on vielä Gunnersilla takaraivossa, että joku päivä Chesney palaa ykköseksi Gunners maalille. Tosi niin voi olla ihan hyvin siitä kiinni, että Roomalla ei vaan yksinkertaisesti on varaa vakinaistaa siirtoa tällä hetkellä. Tulopuolella unohdin muuten nuoren Asanon, oliko Takuma Asanon hyökkääjä, japanilainen. Tuskin tulee vielä tällä kaudella breikkaamaan kyllä Gunners kokoonpanoon, mutta eiköhän se lainadiili Asanolle tule olemaan. Ei ole mitenkään epätyypillinen Wenger-siirto, tämmöinen tulevaisuuteen tähtävä hankinta. Mutta oikeastaan tämän isompia diilejä mulla ei nyt ole itsellä silmään osunut ihan tässä viime päivinä. Te voitte tietysti kommentoida, jos mä missasin jotain. Tämä jäi nyt jonkun verran lyhyemmäksi, mitä se Cityn vastaava video jäi, mutta koitin kyllä ottaa mahdollisimman laajasti tähän niitä mukaan, mitä nyt vaan löysin. Mutta tosiaan, minä kiittelen katselemista ja nähdään sitten seuraavien videoiden parissa. Moi moi!